Meikäläisen lempipelejä. Tää on ihan loistava. Hyvät musat ja kaikki. Mitäs tää on? 2, 3, 4, 5. Pelataan yhdellä linjalla, en mä uskalla. Nää on niin köyhä. Kato melkein. Nyt tuli mölöä. Yes. Jos tommosia pitäisi saada 3. Ai ai ai. Melkein tuli 3. Ei. Nyt se edes viimeisellä jotain pientä. Ei antanut mitään. Nyt oli vähän huono.